Miks tää ei sammu? Ahaa, väärä läppy. Mä en saa käyttää tätä videoa yhtään, mä ostin tän tänään. Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin, kun tänne YouTuben puolelle on alkanut tulee aika paljon uusia katsojia, jotka ei välttämättä seuraa blogia, mitä mä kirjoitan sitten pääosin kuitenkin enemmän kuin teen tätä YouTubea. Täältä ehkä vähän löytää vähän huonosti informaatio siitä, että kuka on Mako ja kuka on minä, eli joka tätä YouTube-kanavaakin ylläpitää. Niin mä ajattelin sitten, että oiskohan aika tehdä vähän tämmönen 10 faktaa minusta -tyyppinen video, missä mä kerron jotain faktoja meikäläisestä, jotka on semmosia ehkä hyvä tietää, jos haluaa näitä videoita muuten enemmän seurata. Moni näistä faktoista on varmasti osalle teistä tuttuja. Ihan perusfaktoja nimittäin on kyseessä. Ja mä suosittelen ihan jokaista teistä käymään edes kerran mun blogissa, vaikka tekstin lukeminen ei muuten kiinnostaisi, koska siellä on tosi paljon kattavampi selitys siitä, että kuka mä oon ja kuka on Mako ja ketä nämä mun entiset hevoset tai entiset ratsastettavat on, mitä näissä videoissa sitten on esiintynyt vuosien aikana. Ja linkki löytyy tosta alta. Mä oon Aada ja mä asun Helsingissä, tarkemmin Etelä-Haagassa. Mä muutin tänne, kun mä olin 21 ja tällä hetkellä mä olen 23. Täytän itse asiassa 20.9.24 vuotta, eli oon syntynyt vuonna 94. Mä asun täällä Helsingissä mun kämppiksen Sannin kanssa. Me asutaan aivan ihanassa kaksiossa. Tää kämppisratkaisu on meille molemmille ihan superhyvä, koska me molemmat vielä opiskellaan. Mä opiskelen Helsingin yliopistossa, tarkemmin valtiotieteellisessä tiedekunnassa, ja mun pääaine on siellä viestintä. Tää on nyt mun 4. vuosi, kun mä oon yliopistolla sisässä, ja mä luen siellä nyt tällä hetkellä maisteriopintojen ihan viimeisiä juttuja. Gradun mä kirjoitin tossa viime vuonna valmiiksi, ja nyt on enää jäljellä sitten sivuopinnot. Ja sivuopintoja mulla on ollut valtio-opista ja tarkemmin siitä politiikan tutkimuksen linjalta ja sitten johtamisen tutkimuksesta. Koulua mulla ei onneksi enää ole jäljellä juurikaan, tai oikeastaan pitäisi sanoa vissiin opintoja, koska koulusanaa ei saa käyttää yliopistossa, ne professorit ei tykkää. Mä kyllä ihan käytän aina. Opintojen ohella mä oon ollut töissä ihan koko ajan, eli mä aloitin opiskelemaan vuonna 2015 yliopistolla ja sitä ennen jo vuonna 2013 menin töihin, eli oon ollut koko täysikäisyyteni ajan töissä. Ja tällä hetkellä mä oon töissä kokopäiväisesti finanssialalla, mutta teen siellä oman alani hommia asiantuntijaroolissa. Eli mä teen aika paljon töitä sosiaalisen median kanssa ja sitten ulkoisen viestinnän kanssa tällä hetkellä ja markkinoinnin. Aikaisemmin tein jonkun verran, tai oikeastaan tosi paljon, sisäisen viestinnän kanssa juttuja, mutta nyt on vähän vaihtunut työnkuva, niin siirryin spesifimmin sitten siihen yhteen lokeroon. Mako on mun oma hevonen, joka on ollut mulla nyt reilun vuoden ajan omistuksessani. Se on mun toinen hevonen. Sitä ennen mulla oli hevonen, jonka nimi oli Champ, tai on edelleen sen niminen tämä hevonen. Tämähän meni ihan putkeen. Champ asuu tosiaan nykyään Hingunniemessä, ja se toimii opetushevosena siellä. Ratsastuskouluopettajaharjoittelijoille. Mikä se on? Semmoinen koulu, missä harjoitellaan ratsastuksen ohjaajaopintoja, niin hän on siellä opetushevosena. Champin ostin 2013 vuonna ja se sitten vaihtoi omistajaa vuonna 2017. Champin kanssa me kisattiin aikanaan aluekansallisella tasolla ja sitten päätin ostaa Makon ja sen kanssa olen nyt kisannut sitten pääosin kansallisella tasolla 125 senttiä luokkiin asti. Mako on 8-vuotias Oldenburg-ruuna ja se on syntynyt Saksassa ja se on tullut suoraan sen kasvattajalta mulle, eli mä tiedän sen koko historian. Mako on 173 senttiä säkäkorkeudeltaan suunnilleen ja mä oon itse 175 senttiä, vähän reilu pitkä. Joten me ollaan aika pitkiä tai korkeita, kun minä nyt haluan sanoa molemmat. Ja moni yllättyy siitä, kun ne näkee meitä tuolla jossain kisoissa tai muissa tapahtumissa, että wow, onpas toi hevonen iso. Mutta koska mä oon itse niin pitkä ja mulla on ihan valtavan pitkät jalat, niin sen takia jengi ei ehkä osaa ajatellakaan, että se onkin aika iso hevonen. Mä käyn töissä. Se on semmonen juttu, mikä rytmittää mun arkea. Mä herään aamulla noin 6 ja 8 välissä ja lähden töihin ja tuun sieltä sitten kotiin siinä 3 ja ilta 8 välissä, vähän riippuen, että minkälainen työpäivä on milloinkin käynnissä. Ja työpäivän jälkeen mä lähden tallille. That's it. Aika lailla. No oikeastaan, jos vähän pilkotaan sitä pienempiin osiin, niin
tosi paljon, totta kai käyn tallilla, mutta sen lisäksi mun on pakko pitää välillä tallivapaa päiviä, koska mulla on opintoja, mulla on blogihommia, mulla on esimerkiksi käyn salilla tai ryhmäliikunnoissa tai juoksemassa, ja sit sen lisäksi mä näen kavereita. Sen takia en välttämättä ihan joka päivä käy tallilla, mutta ehkä noin 5-7 päivänä viikossa. Ja koska viikossa on 7 päivää, niin joku sieltä varmasti hiffasikin, että voin käydä myös joka päivä joinain viikkoina. Mä oon ratsastanut 6-vuotiaasta asti, eli mä oon nyt täytän 24, niin jos mä lasken tällä mun pitkällä, mutta hyvin huonolla matematiikalla nopeasti yhteen, niin se on 18 vuotta. Ja se on aika pitkä aika. Siinä aikana luulisi, että olisi kehittynyt jotenkin tosi hyväksi, mutta ei suinkaan. Tässä tiellä ollaan edelleen ja pitkä matka on edessä. Ratsastus on siitä aivan mahtava laji, että siinä ei voi koskaan olla liian hyvä. Eli siinä pystyy aina kehittämään itseään ja sen takia se onkin niin lähellä mun sydäntä. Mä aloitin ratsastuksen sen takia, että mun silloinen paras ystävä harrasti ratsastusta ja mä tietysti halusin mennä hänen mukaansa tallille. Ja sille tielle ollaan sitten jääty. Mä teen toisen videon, missä mä kerron vähän tarkemmin mun ratsastushistoriaa, koska sisältää aika mielenkiintoisia juttuja. Esimerkiksi työskentelyä ulkomailla ja muiden hevosilla kilpailemista, niin sen takia ajattelin, että se voisi kiinnostaa myös teitä. Ja ainakin kysymysten perusteella on kiinnostanutkin teitä tosi paljon. Mä ostin alun perin oman hevosen sen takia, että mä totesin, että sen oman hevosen kanssa mä pääsen päättää kaikesta niin kuin ihan itse. Totta kai mä en tiennyt silloin yhtään mistään mitään. Mulla oli aina valmentaja apuna, joka neuvoi ruokinnasta ja se neuvoi ratsastuksista ja varusteista ja siis kaikesta, mitä voi ikinä tulla mieleen. Sitä varten on valmentajat, mutta kuitenkin se viimeinen päätösvalta oli aina niin kuin mulla itselläni ja se oli mulle tosi tärkeä juttu. Sen takia mä ostin aikanaan ekan oman hevosen. Se päätös on ollut tosi hyvä, koska en voisi kokea enää, että ratsastaisin, jos ei olisi omaa hevosta. Mä oon aina sanonutkin, että jos mun jostain syystä pitäisi luopua hevosesta, niin silloin mä lopettaisin ratsastuksen kokonaan. Sekään ei olisi mulle mitenkään iso juttu, koska jotenkin mä oon päässyt siihen pisteeseen elämässä, että se ratsastus ei enää ole itseisarvo. Elikkä mulla on paljon muitakin tavoitteita elämässä kuin se ratsastaminen ja siitä kehittyminen. Ja sen takia mä en näekään sitä mitenkään niin kauhean ajatuksena, että jos mä en enää joskus ratsastaiskaan, vaan se olisi vaan sitten semmoinen vaihe elämää ja voi olla, että en enää ikinä ratsastaisi sen jälkeen tai sitten ostaisin vaikka parin vuoden päästä uuden hevosen. Mutta toivottavasti tietenkään ei tule tämmöinen tilanne vastaan, että hevosesta pitäisi luopua, koska se on kuitenkin niin rakas ja erittäin tärkeä harrastus ja elämäntapa mulle. Mun suurin unelma omassa elämässäni tällä hetkellä on semmoinen, mikä ei liity mitenkään hevosiin ja tää voi yllättää tosi monia. Mä oon aika tavoitehakuinen ihminen tai en edes aika vaan tosi tavoitehakuinen ihminen. Ja mun suurin unelma liittyy siihen, että mä saisin tehdä tosi merkityksellistä työtä nimenomaan sellaisella alalla, jossa mä viihdyn ja toimia siellä viestintäjohtajana tai jossain muussa johtajatason tehtävässä. Tää on aika iso unelma ja moni varmaan ajattelee, että just et tuu ikinä saavuttaa sitä. Mut mun mielestä pitää olla tavoitteita. Tää on aika iso unelma tai tavoite, kummin se nyt ikinä haluaa sanoakaan, mutta mä uskon siihen, että kovalla työllä se on joskus vuosikymmenien päästä mahdollista saavuttaa. Kutittaa nenään. Siinä oli pari faktaa meikäläisestä. Toivottavasti se vähän avasi teillekin, että kuka mä oon ja mistä mä tuun ja kuka on Mako ja mistä se tulee. Moni teistä lähetti ihan super paljon ihan super ihania kysymyksiä Makoon liittyen. Esimerkiksi, että miten mä päädyin ostaa just sen ja tiesinkö mä heti ensimmäisellä askeleella, kun menin sen selkään, että onks tää mun hevonen. Niin mä ajattelin, että koska näitä kysymyksiä on niin paljon, niin mä teen ihan kokonaan oman videonsa, missä mä kerron sitten Makon ja mun tarinan. Näitä videoita alkaa tulee toivottavasti vähän useammin nyt, kun mä ostin tän uuden kameran, jolla on kivempi kuvata, koska täällä ei tuu sitä hirveätä tarkennusääntä, mitä tuli noilla vanhoilla kameravarusteillani. Ihana kun hei katsoit videon, toivottavasti tykkäsit siitä. Jos tykkäsit, niin laita peukut ylös ja jätä kommentti tonne alas ja muista tilata myös mun kanava. Me nähdään seuraavan videon parissa. Heippa!